Terve, tässä Marja. Ihanaa, että sä olet täällä. Mä haluan tähän alkuun kertoa ensin vähän tästä valmennuksesta sekä itsestäni. Mä uskon, että tämä voi olla sulle se ratkaiseva askel, jonka kautta sä löydät sitä selkeyttä, vakuuttavuutta ja aitoutta siihen sun asiantuntijabrändiin. Ja tavoitteenahan on, että sä löydät sellaisen tavan, sä löydät sen ihanneasiakkaan ja puhuttelet näitä sun ihanneasiakkaita niin, että ne aidosti kiinnostuu sinusta ja haluaa sitten ostaa sulta palveluita. Tervetuloa mukaan. Mulla on yli 20 vuoden kokemus johtamisesta, yrittämisestä, digimarkkinoinnista, sosiaalisesta mediasta ja nyt sitten valmentamisesta. Mä oon saanut seurata sivusta ja olla auttamassa siinä, miten ne uudet oivallukset voi auttaa liiketoimintaa täysin uudelle asteelle tai jopa uuteen suuntaan. Ja siinä nimenomaan se brändi on avainasemassa. Nyt mä haluan jakaa tämän kokemuksen sun kanssa ja mä haluan auttaa sua löytämään sen ainutlaatuisen sinut, joka tekee susta erottuvan brändin ja miten me kerrotaan se vallottavasti koko maailmalle. Tämä brändivalmennus 5.0, se ei ole pelkkä verkkokurssi, vaan se on matka, joka alkaa nyt ja joka jatkuu vielä tämän meidän yhteisen valmennuksen jälkeenkin. Ja sä tuut saamaan paljon asioita, mutta mä nostan 3 pointtia. Sä saat ensinnäkin nämä 4 henkilökohtaista valmennusta mun kanssa, jossa me keskitytään niihin sun tavoitteisiin, sun tilanteeseen ja mä pyrin auttamaan sua nimenomaan henkilökohtaisesti koko matkan ajan. Sitten sä saat räätälöidyn työkirjan, jota me yhdessä molemmat täytetään ja se jää sulle talteen ja se ei ole mikään geneerinen työkirja, vaan se on nimenomaan sua varten. Ja sitten sä saat työkaluja ja ideoita tekoälyn käyttöön, koska mä käytän tekoälyä tosi paljon, mä haluan mielellään jakaa sitä muiden kanssa. Me tehdään kilpailijakartoitus, ihanneasiakasprofiili ja arvolupaus yhdessä tekoälyavusteisesti, tehokkaasti ja tarkasti. Tässä valmennuksessa ei ole kyse vain brändistä, kyse on sinusta. Mä haluan, että sä löydät sen oman ja aidon tavan erottautua muista ja puhuttelet niitä asiakkaita, jotka tarvitsee sua. Tämä valmennus on alku. Sä opit työkaluja ja saat selkeän suunnitelman, jonka avulla sun on helppo jatkaa työtä tästä yhteisestä matkasta eteenpäin. Ja mä oon täällä auttamassa sua kaikin mahdollisin keinoin. Sinä pystyt tähän. Mä oon täällä tukemassa sua. Tämä valmennus on sun tilaisuus rakentaa sellainen brändi, joka heijastelee aidosti sinua ja vie sua kohti unelmia. Lähdetäänkö yhdessä matkalle? Sä oot lämpimästi tervetullut mukaan.